Toivo! Mitä? Mikä nää sivustot auki? No, mä vahingossa menin semmoisen sivustoon, että se näytti kyllä aika oudolta. Mä sain siitä traumoja. Täällä on alustamia ihmisiä. Pallo, jalkapallo. Hei, iskä! Niin? Miks mulla on tämmöset geenit, että mulla on tämmöset kädet? Mä en näytä normaali. Nyt. Osa uutisia katsomassa. Joo, mä katson, kun LGBT hyökkää Suomeen. Anna pil. Peli siinä on velu, jotenkin niillä. Älä vorosta. Mä kertoo isille. Se oli vahinko. Veli, arvaa mitä? Mä kävin tänään aamulla ton iskän tilillä. Oh, mitä sä teit? Mä nostin 45 000 euroa sen tililtä. Mistäkö hänen mun rahat muuten tänään hävisi? Oletteko te tietoinen siitä? Emme oo. Rimiskeittiä. Oranssia mehua. Mut tuli huono olo siitä juomasta. Tänään. Mutta no antaa sen vitsin olla. No voit sä nyt kertoa sen meille? No, mitä Kana teki, kun hän ylitti sillan? No, minä tiedän. Hyppi sen sillan.